Sinä puhuu tuolla vittu Venäjän koko ajan. Mulla on muuta. Ok, mitä vittuu? Last player standing. Oho, no se on aika hyvin. No joo. Mä asuin vaan 25. On että tää oli unrated. Joo. Koska mä en äsken, mulla ei äsken olisi ghostia. Kaan. Se mennään tänne. Me pitäis mennä midis. Tai tuolta aalta, kun meillä on lyhyä kantama-aseet. Eli ollaan Marsal. Mä oon full ostin. Tai forsti. Oho. Miten se ties, mä olin tossa? Muista pitää mennä tappaa se Sky. Pitää 300.3v5. Oho. Multiple enemies B. Last player standing. İyi geceler. Vaarainen piikki. Mä oisin ottanut ainakin tos Skyfightin. Kahdella 5 tappoa, niin lopui 0. Meillä kahdella 1 tappoa, lopui 0. Prepare yourself. We fight once again. Weapon here. Joke's over! You're dead! Mark 2. Enemy spotted B. Voi vittu! Mä oon ammuttu 2 kertaa takaa. Remaining. Tarvitse tulla katsoa tänne. En tarvitse tulla katsoa tänne. Joo, sun tarvitse tulla katsoa tänne. Tää saitilla on sikan tyyppejä. Sun tarvitse katsoa, että se pommi ei ole varastettu. Mä en tiedä, missä se on se fake. Ei niin, mutta sun aina tarvitse katsoa saitille. Koska siellä oli saitilla tyyppejä. Joo, oli lähellä. Hyvää työtä. Niin saattaa olla oppi. Voinko saa tämän seinän tänne? Onko sun seinää? Me ollaan seinä silleen, että niinku, ne ei näe tänne. Ei sinne päin, vaan niinku... Nyt vaan seinä. Laita. Joo. Mitä vittua? Mitä vittua? Miten mä en osunut tota? I'm not having fun.
Spike down B. Mun 0-4, mä nousin. Last player standing. Enemy kill. Passu ääni tästä aseesta kuuluu. Joo. No. Ja ihan vitu iso latausääni. Silloin mun oppii vittu. Joo. Se tuli se pöllö just tonne. Jep. Joo. Varmaan näkin mut eka. Menin sinne. Saat tulos tuolta. Mä menen kyllä tänne. Mulla on vaan shorti, mulle kunnon asettais. Oi vittu. Jep. Kuka ei tullu ees tosta? Mä osun sit paremmin. Mulla oli crosshair siin. Praise. You do not fear the chaos you inflict. I'm impressed. Reloading. I'm buying. Oi vittu! Ja taimaa kai saiti. Mulla oli sit oppi, kun mä kuolin. Missä sä kuolit? Siihen se jutun pöbelin välin viereen. Okei, okay, en sano mitään. Reina is not as fearless as she appears. Mikä on pömpeli? Olisit merkannut sen karttaa. Joo, en mä... No, jos vielä kattakaa karttaa, vähän sekavaa tossa pystyy. Grenade!
elossa? Miten vitussa se tappoi mut? No ei saatan. Mä ammuisin 117. Tää aina tekee tää, kun mä heitän vittu, mun pitäis ostaa vaan yksi blastbacki. No mitä? Tää, aina kun mä painan tää blastbacki, et se räjäyttää sen, niin sit se heittääkin uuden. Käytää vituu se. Tee sama juttu, mutta oot kerran vähän laitassa vähän aikaisemmin. Tää seinä siis tänne, jos sä pystyt. Jos se on seinää, niin sit älä laita. On mun seinä. Sä oot vielä ostanut vielä mitään. No ei mulla ole rahaa ostaa mitään. Ai vittu, mulla oppi. Reloading. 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 I've got your trail. No, se ei. You're dead. I'll find you. Otan se laskee. Reloading. Here. Here. Enemy spotted. Miten vitussa mä en osunut tota? Mä oon vittu katto tämän rekordin. Miten mä en osunut tota opilla? Mä en osunut vielä opilla kertaakaan. What the heck? Dreams are a funny thing. One little twist. Sitä oppi on tähän kyllä vähän niinku liability on mulla. Let's fly. There. Hyvää työtä. Onko sinä ase? Mulla on ase, mulla on ase. Joo, mutta onko mulla on ase? Mulla on. Miks sä tulit tähän samaan? Mä lähden takaisin saitille. Ja niin on ne, niin on ne. One enemy remaining. Ai. Se lähettää sen. Mä näin sen. Säkin näit sen. Last player standing. En mä nähny sitä. Kato karttaa. Silloin kun sä et tee mitään, niin kato karttaa. Varinkin kun mä lähdin, sä lähdit seuraamaan mua, kun mä en katso sitä vesijuttua. Sä näet mut koko ajan ainakin. Miksi sä tulit tähän samaan? Hostage, you should have requested. I would have bought. Oh, sorry, it's too late. Actually, my bad. Bomb, buddy. Weapon here. Aha, se ei kuollut. Mark 2. Bring
Oh, kyllä mä sain sen. Joo, näkyy sammuttiin. Okei. Tuolta missä on, mihin toi merkkas? Toi lähti sinne B:lle, jos sä haluat lähteä nyt B:lle. Muuten sä et enää. Tuleit. Mä sanoin, sun pitää lähteä silloin, kun sä lähet. Siinä ei ole sekuntia. Se ei ole niinku aikaa sekuntia miettiä, missä nappulat on tai mihin sä meet. Pitää vaan lähteä. Muuten sä tehi. Siinä on feidi. Ei saata. Hyvää työtä. Last round before the switch. We lose everything after this. Who needs a weapon? Anything reloading. Can I thanks? Osta mun oppin. I have extra money. Sulle ostettiin jo. En mä ehtinyt. Okay. Onks sulla laittamassa seinät, kun sulla on varmasti seinää rahaa? Itse asiassa älä tuukkaan, kun se feidi kuitenkin heittäisi jutuksi. Feidi on aina ollut tää, kun sen ei tarvinnut olla tää. Shift. Miten mä en osu? Mitä vittu tässä on tässä vitun hiiressä? Sä käynnistyt tää vitu kelrubi. Spike down B. What the heck? Mä en osa tuo opio kertaakaan. No ainakin me saatiin ne takas. Kolme voittoa putkeen. Switching sides. Tällä on kuin paska. Reloading. Mä oon tonne midiin kuolemaan. Pieniksi midis. Läntti. Pleet juoksi vaan. Pelle. Tää on meni. Joka kerta tää tappaa.
Eiks mä eissin? Ai se tuli tuolta. Mikä se meni tonne B:lle suoraan? Mä olin täällä puolella. Oho. Helvetin. I'm over them. Ei meitä voi neljä. Miten neljä ei riitä 3900? What? Aina sä plantin. En mä tiedä, johtuuko se siitä. Vähän midi taas taistelemaan. Oh fuck! Siellä on ne kaikki neljä midis. Jopa viis mahdollisesti. En suosita tuotto ostamista toi. Ah, toi vallasta. Voi paska. Mä lähden toi toiseen puolelle, koska mä varmaan tulee toi pot. Absolute gold, the guy around him. Here, spike down, mid. Miksi sulla on ghosti vaan tähän roundiin? Eikö saanut mitään muuta? No, joo. No, ihan hyvä. Voi pitää tää ase. Mä seuraavalla opin. Millä mä en osu vittu mihinkään muutenkaan. Ai, meillä on fade. Miten se sai äsken heitetty tonne midiin? Mikä vitu lineappi sillä oli? En mä tiedä, sillä on jotain. Mistä se heitti se, kun se ei ollut täällä. Me ollaan kolme oltiin täällä. Vittu. Täällä on ainakin... Joo, täällä on Mars olemassa joku. Ah, spike. Spike oh. Down B. Nice. We have spike. All good. Don't worry, this guy hits like 1,000. Me hävittiin tää. Mä oon siihen 100, koska mulla ei ole kunnon asetta. Mä lähden tonne, koska mulla ei riitä enää tohon boombottiinkaan. Nytten olisi ihan kiva osua täällä vopilla välillä. Niillä ei oo oppirahoja. No, mitä neljä eka roundia mulla oli nolla tappoa. Mä olen tohta äkkiä. Laskin meillä on spike. Ei oo enää. No ei niin. No nyt siellä on plantti. Spike planted. Enemy spotted. Oh. Mikä vittu toi on, mitä tää tekee? Tää moksi. Näetkö sä, mitä tää moksin ampu ton? Mm-hmm. Yep. 2v2 niillä on oppi. Miks tää moksi neit mee tonne? Last
My power does not end. Ask for aid and you Oi, vittu. Ask for aid and you shall receive. Ai oha, mä lait. Let's make some chaos. Täs meni tonne. Miks ne menee kurkkiin? Se yks kuoli jo. Niillä oli oppio viime roundilla. Miks kukaan menee longille? Siinä. Laitpa se kaukaa kiertää. Tässä ei se hit on nyt. Spike planted. Sä et osaa niinku vieläkin puolessa välissä. Ei siellä voi olla ketään. Niillä on oppi. Ja katso sen longin, mistä sä nyt oot menossa. Ja varmaan kyllä kohta kuolet. Last player standing. Oli sehän se Reina. Joo, siinä oli myös Phoenixin samassa. Mitä menit sieltä? En mä tiedä. Ensinnäkin sun meni ihan vitun kauan sieltä. Mä en edes voinut mennä tonne siteille, kun mä olin vaan shortin. Mä yritin odottaa sua. Mä olin ihan varma, että sä tulet kuolemaan sille opille. Mä kajattaa sen longin. No, en kuollut opille. Et niin. Ja viisasta taas kyllä mennä sinne. Kyllä. Viisaita ratkaisuja. Olet tehnyt nytten viimeiset käkky 6 roundia. Aha, okei. Okay. Siinä perusteella viimeiset 6 roundia. En mä tiedä. Seurasit mua sen yhden. En mä tiedä mikä rauni se oli. Se ei ollut. Joke's tiedä. Over! You're dead! Help! Part 1! Part 2! Trying to hide. Help! Last player standing. Oi vittu. Spike planted. Aha, ammosit pää. Stand tall. We are Valorant. We are fighters. Mitä vittua mun pitää tehdä? Et vaikka otat vaikka niinku tavaksi. Aina kun kuolee, niin katot minimappia. Aina. Ihan sama tu taistelussa. Sit sä kuolet, mutta sit sä ainakin opit kattoo sitä. Sä ainakin tiedät, missä tapahtuu mitäkin. Kuin pitkä sä voit lähteä arvolta juosta. On the left. Doors. Almost out. Sä näit sen. Minipapist. Se on kysymä kyssäri tuolla. Spike planted. Sä näit sen. Tupla smokit. One enemy remaining. Olin tuolla spawnist. Just sieltä. Vittu. Joo, se olisi meidän tappaa silloin, kun sä näit sen ekan kerran. No, en mä nähnyt sitä. Joo, no mä näin sen. Mä sanoin vielä kyssäri, sä olis voinut millään jahtaa okay, vaikka sinä. I only have like 78 grenades left. Hopefully that's enough. Okay.
Face your fear! Planting big. Spike planted. Bye. Your duty is not over. I'm not. Shit. Gun here. Enemy spotted B. Get out of here. Last player standing. One enemy remaining. Attackers win!